Pohjolan erän viikkomagasiinin pariin. Tänään olemmekin täällä juhlatunnelmissa erägaalassa, jossa juhlitaan päättynyttä kautta ja palkitaan kauden onnistujia. Jari Oksanen, miten on gaalajärjestelyt sujunut tähän mennessä? Hyvin on sujunut, että ajoissa oltiin paikalla rakentamassa ja saatiin vanhalla rutiinilla paikat kuntoon ja nyt ollaan tässä rauhassa päästy odottelemaan gaala alkuun. Niin kerro vähän erägaalan taustaa. Tämä on ilmeisesti aika monessa kertaa joku täällä juhlita. No Mosahallissa nyt kolmas vuosi peräkkäin, mutta gaalallahan on pitkä historia, eli palkintoja on jaettu muistaakseni 22 tai 23 vuotta putkeen ja aika monta vuotta meni laivalla tuolla Itämerellä eli Tukholman risteilyllä, kauden päättäjässä risteilyllä varmaan, mitä mä sanoisin, 15 kertaa ehkä peräkkäin tai jotain sitä luokkaa. Ja sitä ennen on oltu täällä 90-luvulla jakamassa täällä Tapanilanmäellä eli tuossa sporttoritapahtumassa 90-luvulla kerran jaettiin ja sitten on tuossa yhden talon takapihallakin ollut tämmöiset kesäkestit ja siellä kerran jaettu, mutta se kolmas vuosi peräkkäin nyt tässä kotihallissa Mosanmäen luolassa. Niin täällä jaetaan erilaisia palkintoja, muun muassa esimerkiksi miesten liigan vuoden pelaajapalkinto. Sano joku sellainen miesten vuoden liigapelaaja, joka on sua säväyttänyt vuosien varrella. No kyllä se pakko on sanoa Lauri Kapanen tässä, vaikka se on helppo vastaus, mutta kyllähän Kapis on ollut tässä seurassa monena vuonna ja pitkä historia seurassani on ollut semmoinen, joka on noussut esiin ja varsinkin muistaa silloin 10 vuotta sitten, kun mennään taaksepäin ja liigaan oltiin noustu ja Kapis tuli silloin liigajoukkueeseen myös, niin kyllähän ne niinku säväytti. Niin oliko Lauri myös poika juniori jossain vaiheessa? No kyllä mä näin muistelisin, nyt ei ihan tule nämä kaikki 22 vuotta jokaisesta palkinnosta, että ketä sen on saanut, mutta kyllä muistelin, että Kapis on poikapelaajakin ollut jonain vuonna. Minkälaisia palkittavia tänään tuolta lavalle nousee? No joo, tänään on, sanotaanko näin, että semmoinen hyvä kattaus, että siellä on varmasti muutamia isoja yllätyksiä silleen, että saadaan palkittavat todella yllättymään ja varmasti myös ovat sitten tyytyväisiä tästä huomionosoituksesta. Sitten on ehkä muutamia semmoisia aika itsestäänselviä valintoja, mitä ei ole voinut ohittaa, että hyvä kattaus löytyy. Täältä ovelta sisään tulee naisten liigajoukkueesta Hillevi Arkkila ja samaan aikaan tulee myös miesten liigajoukkueesta Aaro Koski. Kertokaa nyt vähän, minkälainen tunnelma on näin gaala-iltana? No totta kai hyvä tunnelma, että kiva päästä seura-ihmisten kanssa viettää aikaa ja kiva nähdä, että on paljon väkeä tullut. Et tosi kiva päivä. No mä kysyn sulta heti sen, että kuka olisi sun suosikki tänään naisten liigajoukkueen parhaan pelaajan palkinnon saajaksi? No eihän mä voi vastaa mitään muuta kuin Hille, että se ollaan sen verran väännetty serkun kanssa pihapelejä, että kyllä mä vahvasti olen hänen puolellaan. No kysytään Hillelle sitten, että kuka olisi miesten liigajoukkueen tämän vuoden paras pelaaja? No aika vaikea kysymys, mutta kyllä se varmaan toi Kapanen on, että entäs se sitten poikien. Entäs sitten teidän joukkueesta? No Tuuli on aika vahvasti teki pisteitä, että kyllä mä Tuuli veikkaan. No mitä tykkäätte gaalatunnelmasta? Mitä tämä gaala sulle merkitsee? No tämä on ihan kiva tämmöinen päätös kaudelle ja koko seura kokoontuu tänne, niin tosi tämmöinen yhdistää porukkaa. Miten sun valmistautuminen seuraavaan kauteen on jo alkanut? No on se alkanut, että noita maajoukkueen kesäleirejä tavoittelen, niin niihin on nyt sille treenannut, mutta et ensi kauden joukko ei ole selvillä vielä, että se riippuu opiskelupaikasta, niin nyt vähän niin kuin enemmän omaa treeniä kuin minkään joukkojen kanssa. Miten Aaro, onko kesäharjoittelu jo omalta osaltasi alkanut? No joo, kesäharjoittelu alkoi jo tuolla Kisakalliossa, oltiin armeijan puolesta, mutta ei ole sen enempää, että nyt on ollut taukoa ja siellä menee aika paljon valtiohommaa, niin sillä mennään nyt ainakin vähän aikaa. Miten on alku armeijassa sujunut? Oletko saanut paljon joukkuekavereilta, jotka viime vuonna armeijaa kävi, niin vinkkejä? Joo, no enemmän ne on tullut siihen tuvaovelle naureskelemaan, että kun kaverit on vielä tämän viikon siellä ja siellä pääsee sitten pois. Mutta on niiltä tullut vinkkejäkin, että muutama pro-tippi tullut ja hyvin on toiminut. No nyt ei muuta kuin nauttimaan gaalasta ja unohdetaan se armeija hetkeksi. Oikein hauskaa gaalaa teille molemmille. Kiitos. Nyt on saatu mikrofonin äärelle Tapanilan erän salibändijaoston puheenjohtaja Jari Mäkiarvela.
Kerro nyt juhlan aika, niin minkälainen kausi sinun mielestäsi Tapanan erällä tänä vuonna oli? No hyvä kausihan se oli, että on Suomen mestaria, on monta mitalistia, aluemestaria ja sitten vielä kun katsoo nuorten maailmanmestaruuskisoista, siellä on niin kuin 8 eräläistä maailmanmestaria, että se nyt tämmöinen kruunu päälle, että miehetkin kuitenkin sitten alkukangertelun jälkeen nousi ja naiset oli pisteen päässä, että en tiedä tämmöinen sanoisinko joku kahdeksikko tämmöinen kouluarvosana, mutta siitä on hyvä lähteä eteenpäin ja ensi kausi näyttää vielä lupaavammalta. No jos mennään puheenjohtajan hommiin ja vähän sitä, että mikä asia sinua tällä hetkellä salibändissä, suomalaisessa salibändissä, onko joku asia, mikä huolettaa, mikä pitäisi hoitaa paremmin? Nyt sä pistit aika vaikein, mutta mä luulen, että tämä hallikysymys, varsinkin täältä Helsingin vinkkelistä, että täällä on niin kuin, kun joudutaan Vantaalla pelaamaan, hieno hallihan se on, mutta täällä Helsingissä nämä salibändipuitteet isoille seuroille niin on huonot. Että mä luulen, että se on vähän tämmöinen koko Suomen juttu, että pitäisi saada vähän niin kuin Jääkiekkoliitto aikoinaan lähti rakentamaan jäähallia, niin salibändiliitolle vähän niin kuin hommia tuonne päättäjiin, että saataisiin kunnon puitteita ympäri Suomea. Se on se isoin juttu. Niin ja varmasti myös se vaikuttaa, hallivuorojen vähyys vaikuttaa myös hallivuorojen hintoihin ja sitä kautta vaikuttaa lajin hintaan. Miten itse koet tällä hetkellä salibändin vetovoiman nuorten ja lapsiperheiden suuntaan nimenomaan edullisena lajina? No onhan ne hinnat noussut jonkun verran, ja tosiaan täällä kaupunkiseudulla, kun nämä salivuorot on sen verran kalliita, mutta kyllä niin kun vertaa vielä lätkään ja jos jo luistelulajeja ihan moniin muihinkin, niin kyllähän salibändi on vielä aika hyvä ja edullinenkin harrastus. Ja mun mielestä se sopii suomalaiseen tähän kalenteriin aika hyvin. Että itse joskus, kun poika pelasi fudista, niin koko lomat piti sijoittaa Helsingin Cupin ja kaiken muun mukaan. Mutta tämä menee, salibändi menee lukukauden mukaan, niin silleen kesällä ja muulla niin on sitten perheelläkin mahdollisuus levätä. Että se salibändi on mun mielestä helppo. Ja en nyt sano edullinen, mutta suht kohta edullinen laji kuitenkin ja helppo aloittaa. Minkälaisia juttuja Tapanilan erässä on tehty sen eteen, että lajin aloittaminen, harrastaminen olisi helppoa ja tänne mukaan pääsisi mahdollisimman helposti? No meillä on pienille nämä salibändikoulut, jossa noin 100 junnua pyörii. Se on tätä meidän ruohonjuuritasoa, että siinä kylvetään se salibändipinna näihin nuoriin ja sieltä sitten pikkuhiljaa sitten kun kipinä syy, niin sitten joukkueisiin ja ties vaikka maailmanmestaruuteen asti, kuten tässä on esimerkkejä ollut. Niin täällä on varmasti nyt yksi se paikka, missä kipinää myös saadaan, kun pienet junnut pääsee lavalle pokkaamaan kauden parhaan pelaajan palkintoa ja näin poispäin. Kuka on sinun suosikkisi miesten liigajoukkojen tämän vuoden parhaaksi pelaajaksi? No siellä varmaan voisi nimetä aika montakin pelaajaa, mutta jos nyt ihan henkilökohtaisesti sanoin, niin kyllä se Kapasen Lauri on kuitenkin, hän kantoi sitten vaikeina aikoina ja tuplapelaaja, niin ehkä kokonaispanos, mutta odotan kyllä ensi kaudella vielä Kapikseltakin lisää, mutta sellainen kuin ehkä tasaisin pelaaja meiltä. Näin se menee. Ei muuta kuin oikein hauskaa gaala-iltaa sinulle ja onnea siihen alkavaan seuraavan kauteen. Joo, kiitos. Erägaalassa törmää tuttuihin. Täällä on Salibändin liiton hallituksen jäsen Milan Rantakari. Miltsu, kerro nyt tähän kohtaan, että mitäs salibändillä no yleisesti menee tällä hetkellä? Kyllähän se menee loistavasti, niin kuin näkyy täällä gaalassa. Tietysti suurimpia seuroja, totta kai on isoja haasteita muiden lajien suhteen, että niin kuin niihin pyritään saamaan uuden hallituksen ja liitonkin organisoitumisen myötä uusia tuulia ja oikeita tekemistä. Niin teillä on nyt uusi hallitus, miten homma on lähtenyt liikkeelle? Todella tiiviisti. Oli niin kuin edellinen 2 vuottakin, niin oli kyllä hyvä hallitus ja nyt on uusi ja nyt niin kuin pyritään saamaan homma rokkaamaan niin sanotusti, että saadaan myöskin liitosta irti seuroille se, mitä sieltä pitääkin tulla. Mitkä ne on ne kuumimmat puheenaiheet teillä hallituksessa tällä hetkellä? No on se varmaan, että tehdään niin kuin liitossa oikeita asioita ja pyritään niin kuin konkretisoimaan niitä seuroille sitten. Että siellä on tietysti monta, meillä on pikkasta vajaa 900 seuraa, niin on erinäköisiä vaatimuksia, niin siihen sitten mennään olosuhteisiin ja
mennään ihan aluetoimintaan ja tuomaritoimintaan ja tämmöisiin, niin siinähän se on. Ja tietysti tämä talous aina muistaa pitää mukana, niin siinä niitä muutama. Niin yksi tämmöinen tärkeä salibändin faneja varmasti mietityttävä asia on se, että nyt pelattiin viimeistä kertaa pitkät pudotuspelifinaalit salibändin liigassa. Ensi kaudella valmistaudutaan siihen superfinaaliin. Osaatko ja voitko kertoa tässä kohtaa, missä vaiheessa nämä valmistelut on tällä hetkellä? Kyllä niitä tehty tässä pitkään jo koko ajan, mutta pieni haaste ollut hallin kanssa, mutta siellä on eri pojat päättämässä, mutta on myös varapläni, että tiukasti ollaan sitä tehty jo pari kuukautta, mutta tietysti tästä me otetaan seurat mukaan ja meillä on työryhmä alkaa tuossa piakkoin, niin päästään ihan oikeasti hommiin ja tuomaan sitä perustekemistä myös seuraalle, koska se on meidän kaikkien yhteinen juttu, että siitä tulee iso happening. Niin silloin kun tätä ruvettiin puuhaamaan, niin oli jonkun verran kritiikkiä, että seurat eivät mielestään olleet saaneet tarpeeksi olla mukana. Minkälaista työryhmää nyt kasailla ja minkälaisella kokoonpanolla näitä lähdetään viemään? No kyllä siinä on ollut mukana koko ajan seurat. Tietysti on eri haasteita, että ehditäänkö kaikki antamaan omat panokset siihen. Ja tietysti kun sitä yhdessä tehdään, niin pitää tulla kaikilta sitä. Että se on niin kuin ihan yhteinen vaatimus ja siihen pitää niin seurat kuin liiton ja Oy:n organisaatiot yhdessä tehdä sitä. Niin näillä mennään ja saadaan hyvä tulos toivottavasti ensi keväänä. No tämän hallitustoimen lisäksi sä oot tietysti salibändimies henkeä ja vereen myös täällä erässä erän joukkueen johtajana ja VIP-isäntänä. Tänään erägaalassa, kun palkitaan miesten vuoden liigapelaaja, niin kuka on sinun henkilökohtainen suosikki voittamaan viime kauden parhaan pelaajan palkinnon? Nyt joutuu laittamaan tämmöisen poliitikon vastauksen. Kyllä siellä niinku oli hyvä tekemistä. Tietysti niinku erän pitkä story on tuota junnutoimintaa. Siellä on loistavia yksilöitä nousi muun muassa. Pääsi olemaan Helsingborissa, kun mä oon IFI-hallituksessa myöskin, niin Holopaisen Riku tietysti nyt sitten taas näitä taitopelaajia sieltä nousee myöskin miesten joukkueeseen, mutta kyllähän toi niinku meidän konkarikaarti pitää olla kunnossa ja maalivahtiosasto oli tietysti kans hyvä, että sanotaan näin, että joka osa-alueelta löytyy, mutta kaikille ei petrattavaa vielä ensi kautta. No minkälaista kautta, nyt kun tässä pikkuhiljaa ruvetaan jo kääntämään katseet sinne 2015-2016 kauteen, niin minkälaista liigakautta erälle odotat tässä kohtaa? Nousujohteessa nyt niin kuin neljäs sija ja loistava niin kuin pudotuspelien jälkeen, niin kyllä nyt yksi steppi pitää ottaa enemmän ja sitten on osa pelaajista saanut enemmän ja osa on julkaistukin, niin siellä on loistavaa uutta tulemista ja haastajia, niin kyllähän siitä pitää mennä eteenpäin ja sitähän se tarkoittaa top kolmosta. Urheilulliset asiat, ne ovat tärkeitä tietysti, mutta tärkeää on myös se, että minkälaisissa puitteissa pelataan ja viime kausi pelattiin Vantaan Energia-areenalla, siellä jatkuneet pelit myös ensi syksynä. Sinä olet ollut täällä järjestämässä paljon ottelutapahtumia. Kuinka iso harppaus tuo Energia-areena erälle sinun mielestäsi oli? Siis loistavat puitteet, se on niin kuin sisäpalloiluhallina ja haaste. Tietysti kun Helsingin puolella ollaan oltu aika monta vuotta tässä hallihankkeen taustalla, mutta se nyt ei ole ainakaan toistaiseksi konkretisoitunut, niin sitten on hypätty tuonne Energia-areenalle, missä on niin kuin loistavat puitteet. Toivottavasti sinne jengi löytää paikalle, koska sitten taas tässä on 30 ihmistä vähintään aina per ottelu tekemässä, kuten haastateltava kaiken näköistä showta sinne, että siitä saadaan koko perheen happening, että se ei ole pelkästään se ottelutapahtuma, vaan siinä on kaikkea muuta. Että uskon ja luotan, että ne mikä on tehty ja parannetaan vielä ensi kaudella, niin taustat kuin toivottavasti yleisö ja 1600 meitä on täällä. Että kyllä sieltä pitää jokaisen vähintään kerran tulla ja tulee pari vanhemmaa ja sitten kaverin kanssa, niin sitten meillä on se 3000 jo parisottelussa ainakin. Näin me uskotaan. Ei muuta Miltsu kuin paljon onnea tuleviin haasteisiin sen yhden finaalin ja muiden hallitustoimien kanssa ja nyt hauskaa gaala-iltaa. Kiitos samoin ja yhdessä tätä viedään eteenpäin. Näin tehdään, kiitos. Kiitti. Täällä on juuri palkittu vuoden juniorivalmentaja Tomi Rastas. Tomppa, onnittelut palkinnosta. Mikä tekee hyvän juniorivalmentajan? Pitää tehdä määrätietoista duunia heti päivästä yksi lähtien ja se pitää se vaatimustaso säilyttää koko kauden läpi. Et aina se ei ole helppoa, mutta sen eteen vaan pitää tehdä joka päivä duunia. Miksi sinä olet aikanaan ruvennut valmentamaan? Varmaan se adrenaliinin takia, että tämä on semmoista duunia kuitenkin, että tässä joka päivä niin tulee semmoisia adrenaliinipiikkejä, että se ketutuksen määrä ja sitten taas se euforian tunne sitten voitettujen pelien jälkeen ja näin, niin ei sitä voi saada oikein mistään muusta duunista. Se on oikein, ei muuta kuin nyt juhlimaan pokalia. Onnittelut vielä. Joo, kiitoksia. Täällä istuu Pasasen Mikko erägaalassa. Mikko, joka juuri teki äsken erän kanssa jatkosopimuksen. Mikko, oliko vaikea päättää, että jatkat juuri erässä? Ei ollut loppupeleissä mikään vaikea päätös. Täällä on aina pelattu ja tää on aina ollut semmoinen toinen koti, niin kiva jatkaa täällä. Tossa kun
sopimusta uutisoitiin, niin siinä urheilujohtaja ja päävalmentajakin sanoi, että nyt haastat sitten Kapasen ensi kaudella ykköskentän siellä kärkihyökkäjän roolissa. Miltä toi kuulostaa? No totta kai lähdetään haastamaan. Siinä on hyvä semmoinen mittari. No mitä tykkäät Erägaalasta? Minkälainen tunnelma täällä on? Täällä on ihan hyvä tunnelma. Hyvin saanut porukkaa. Täällä oli viime vuonnakin paikalla ja silloinkin oli hyvä tunnelma. Ihan loistava tapahtuma. No miten sun valmistautuminen tuohon seuraavaan kauteen? Milloin alkaa joukkueen reenit ja milloin mennään? No ensi viikolla aletaan joukkueen kanssa reenaamaan. Nyt on itse tässä jo semmoisen reilu pari viikkoa jo vähän omatoimistani lämmitellyt tässä näitä tulevaa varten. Poltteleeko jo, että pääsis pelaamaan? Totta kai polttelee. Vielä on vähän matkaa niihin peleihin, mutta kyllä alkaa jo vähän alkaa jännittää jo. No nyt on uuden aika. Siellä on uutta päävalmentajaa ja muutenkin pelaajistokin jonkun verran. Runko toki erittäin sama, mutta uusia jätkiäkin tullut sisään. Minkälaista kautta sä nyt tässä kohtaa odotat? No tässä vaiheessa mä luulen, että vähän asiat muuttuu. Että siellä on taustojen valmennus ja taustat niin on vähän muuttuneet. Ihan innolla odotan, että saadaan vähän erilaista tekemistä ja varmasti tulee makea kausi. No tuossa vieressä istuu Jolman Mikko. Olisiko Mikko yksi ehdokas tämän vuoden, erään miesten vuoden pelaajaksi? Tai ehkä haastajapelaajaksi? Ilman muuta. Kyllä oli aika vahvoa näyttöä niin kuin siitä, kun tuli meidän joukkueeseen. Että kyllä se on kova, vahva kandidaatti on kyllä. Mites Mikko, onko sulla semmoinen fiilis, että sun maali Classic-sarjassa voisi olla yksi tuolla top 10? No joo, se oli kyllä hieno maali, mutta ei siinä itsellä ollut muuta kuin tuikka tyhjiä. Tommille se varmaan pitäisi antaa, jos jollekin. Miten sulla on lähtenyt valmistautuminen ensi kauteen liikkeelle? Tosi hyvin, että ollaan painettu aika paljon reeniä. Jeren kanssa painetaan se 10 kertaa viikkoa ja yritetään vähän saada peruskuntoa ja nopeuskestävyyttä siihen. Et erittäin hyvin. Ootan, että reenit alkaa. Et se on aika poikkeusjuttu meikäläisille. No sulla oli viime kauden alku oli aikamoinen tykitystä. Siellä Divarissa tuli maaleja 5 per peli suurin piirtein keskellä. Odotatko samanlaista ilotulitusta nyt liigassa? Ehdottomasti. Et otetaan ne syötöt vielä pois sieltä ja painetaan enemmän rysiä, niin se on meikäläisen tavoite ensi kaudella. Kenet sä palkitsisit miesten liigajoukkueesta viime vuoden parhaana pelaajana? Nyt on paha. Meillä oli aika tasainen joukkue, mutta kyllä mä Oksasen Jeren loppukauden näyttöjen perusteella niin antaisin sille, mutta toisaalta kun Jere vaihtoi maisemaa, niin laitan sekin Kapikselle. Loistavaa, kiitos. Ei muuta kuin loistavaa gaala-iltaa teille molemmille. Kiitos paljon. Kiitos. Erägaala on loistava paikka tavata erätaustaisia ihmisiä, sellaisia jopa, jotka ovat viettäneet vuoden jossain ihan muualla, kuten tässä Ilkka Lehtinen, joka on ollut Sveitsissä valmennushommissa. Miten niille vuosi Sveitsissä meni? No se meni hyvin, että siellä olin tosiaan Floorball Turgau-nimisessä seurassa Koillis-Sveitsissä ja siellä olin miesten joukkueen valmennuksessa U21 eli A-poikajoukkueen ja sitten U18 B-poikien mukana. Ja se oli hyvin opettavainen vuosi monella tapaa, että nyt oli 23 vuotta täällä erässä ollut putkeen ja nyt sitten ensimmäinen kausi jossain muualla. Ja kyllä sillä tavalla voi olla tyytyväinen, että miten täällä erässä on päästy jo tosi pitkälle tässä salibändissä. Että siellä ollaan niin kuin vähän vielä niin kuin hakemassa niitä hyviä toimintatapoja niin kuin siihen kulttuuriin. Että sitä on nyt siellä tekemässä, oli viime kauden ja nyt sitten 2 seuraavaa kautta myös vähintään. Miten se sveitsiläinen salibändi nyt eniten eroaa tästä suomalaisesta salibändistä? No kyllä ehkä semmoinen niin kuin tekninen taitavuus pelaajilla, mikä näkyy sitten niin kuin, monella tapaa tuossa pelissä, ehkä vähän nopeampaa peliä ja vähän taitavampaa peliä ja sitten tietyllä tapaa semmoinen taktinen osaaminen. Ehkä henkilökohtaisella tasolla sekä joukkuetasolla on vähän niin kuin kehittyneempää täällä Suomessa ja etenkin nyt tietenkin näissä kärkijoukkoissa. Ja sitten mikä tähän johtaa niin, tai on johtanut tähän asti, niin yksi iso syy on siinä, että jos näitä nuoria pelaajia, vaikka yläasteikäisiä
ja yläasteen päättäneitä pelaajia, miettii täällä Suomessa, minkälainen arki heillä on, ja sitten Sveitsissä, millä lailla heillä pyörii se arki, niin siellä on 15-16-vuotias saattaa olla jo 6-7 tulee töistä tai koulusta kotiin, ja sen jälkeen sitten lähdetään suoraan salibänditreeneihin, että sen takia tavallaan ehkä on ollut se tausta siellä, että moni joukkue ei 3 kertaa enempää esimerkiksi pysty harjoittelemaan, ja se näkyy tavallaan siinä taitovajeessa, ja semmoisia myös aamuvalmennusharjoituksia, mitä Suomessa alkaa olla jo yläasteikäisillä, niin ei ole lukioikäisille tarjolla enää niin kuin Sveitsissä, kovinkaan monelle. Tuossa äsken puhuttiin jo, kun vaihdettiin pari sanaa, niin siitä, että olet ruvennut vetämään valmennusharjoituksia jo saksan kielellä. Mikä on sellainen saksalainen sanonta, joka sulla eniten toistuu siellä treenien yhteydessä? No ehkä bewege, että liiku, se ehkä se on. Minkä verran on tuottanut vaikeuksia uuden kielen omaksuminen, vai onko sulla ollut saksa tausta jo aikaisemmin? No aika kapea, että kävin keväällä ennen lähtöä jonkun verran kursseja ja sitten 20 vuotta sitten koulussa ollut 1,5 vuotta saksan kieltä, että aika kapea ollut, mutta siellä on, kävin myös siellä Sveitsissä silloin heti muuton jälkeen muutaman kuukauden myös kielikurssia ja kyllä se vaan sitten käyttämällä ja sitten siellä joukkojen toiminnassa, niin kun silleen rohkeutta kuitenkin yrittää sitä käyttää, niin kyllä se siitä kehittyy. Olen ihan varma siitä, että vaikka olet Sveitsissä asunut, niin olet silti seurannut Tapanilan erän miesten liigajoukkuetta ainakin jollain tasolla netin kautta. Kuka on sun suosikki tänään miesten vuoden liigapelaajan palkinnon saajaksi? Toi on hyvä kysymys ja vaikea kysymys. Nyt pitää oikein miettiä, ketä siellä... Ehkä mä nyt kallistuisin tällä kertaa Tommi Aroon, mutta aika kapealla niin seurannalla, mutta hän oli ainakin mun mielestä yksi sellainen onnistuja. Oli ehdottomasti. Nyt ei muuta kuin erittäin hauskaa gaalaa. Siellä on juuri hetken kuluttua alkamassa juhlallisuudet. Kiva, että oot tullut takaisin käymään Suomessa. Yes, kiitoksia. Onneksi olkoon, teit kauden komeimman erämaalin. Miten se maali syntyi? No, tuli siitä, että niinku aloituksesta mä pääsin laitaan ja sieltä menin ylänurkkaan. Kiertopalkinnoilla. Oliko se hieno fiilis tehdä just toi maali? Oli. Arvasitko silloin jo, että se voisi olla kauden siis komein? Viime kauden parhaajien pelaajien palkitseminen. En arvannut, että se olisi ollut toi. Ootsä pelaajana sellainen maalintekijä vai minkälainen hyökkäjä sä oot? Salibandyliigassa miehissä vähän maalintekijä, vähän riippuu. Loistavaa. Ei muuta kuin tulevaisuudessa yhtä hienoja maaleja. Kiitos tästä. Kiitos. Ensimmäisenä vuorossa. Täällä on erän kauden tyttöpelaaja Veera Sinikallio. Onnittelut voitosta. Ja kerro lyhyesti, minkälainen on hyvä salibandypelaaja? Hyvä salibandypelaaja on sellainen kehityshalunen, pelirohkee ja iloinen. Kuvailitko juuri itseäsi? No, en mä tiedä, ehkä osan noista ainakin, iloinen. Minkälainen sun oma kausi oli nyt, päättynyt kausi? No, viimeinen junnuvuosi, niin oli se kyllä sellainen aika muistorikas ja sellainen tosi sellainen opettavainen ja tosi mukava loppujen lopuksi. Minkälaisia tavoitteita sinulla on salibändiä tulevaisuutta ajatellen? Pukemaan joukkuepaita päälle. Se on erinomainen tavoite ja siihen uskotaan. Onnea voitosta! Kiitos! Täällä erägaalassa yksi merkittävin palkinto on, no se löytyy helposti, sillä se on sen verran iso, että sitä ei voi olla huomaamatta, että tänä vuonna Ransun maalin eli Markku Rantalan palkinnon pokkasi erän urheilujohtaja Joonas Naava. Miltä nyt tuntuu, kun Ransun malja tuli sinun kotiisi? No painavalta, todennäköisesti ainakin on se muuttaa. Ihan siistiä, kun tosiaan en mä ikinä oikein mitään tällaista palkintoa voittanut tällaisella henkilökohtaisella tasolla, niin ihan siisti. Niin toi Ransun maali, niin se on, väittäisin, että se on isompi kuin nuorten maailmanmestaruuspokali, onko se? On se ainakin korkeampi ja ehkä jopa vähän painavampi. Kyllä sitä senkin kanssa tuli hetki aikaa vietettyä, että noita on ehkä vähän isompi ja painavampi. No moni nyt siellä HD Lifein katsojista miettii, että mikä ihmeen Ransun maali ja kuka on Markku Rantala. Ransuhan on erään legenda. Kerro ihan lyhyesti Ransun tarina. Ransuhan on yksi tämän lajin legendoja ja ollut perustamassa erän salibandijaostoa ja ollut myöskin salibandissa tosi pitkään, eli on naisten maajoukkojen valmennusta, voittanut eniten mitaleita kuin kukaan tässä lajissa, eli yli 50 SM-mitalia ja
Tämä kiertopalkinto on ollut sen 22 vuotta eri ihmisillä ja sitä on jakanut tavallaan Ransu ja päättänyt sen henkilökohtaisesti, että kenelle se haluaa antaa. Ja se, että tämä on tietysti iso kunnia. Tuossa oli just katselin, että paljon lajilegendoja on myöskin tämän palkinnon aikoinaan saanut ja kiva saada itsekin alittu siihen joukkoon. No yksi semmoinen legenda myös on se, että Ransu jakaa tämän sen takia, että ei mahu sen yksin. Pitääkö tämä paikkansa? Hyvin, hyvin todennäköisesti joo. Paitsi että nyt Ransuhan muutti tosiaan, niin kuin Janna sanoi tuossa alkuspiikissä, niin se voi olla, että sinne suihkupuolelle voisi mahtua nyt. No ei muuta kuin loistavaa erägaalaa ja kiitos tästä haastelusta ja onnea pystistä. Joo, kiitti. Kiitos. Ja kuten vähän ennakoitiin tuossa ennen, niin Hillevi Arkkilahan se kauden naispelaaja on. Onnittelut Hillevi voitosta. Osasitko odottaa palkintoa? No en mä itse asiassa osannut odottaa, että kyllä nyt tossa kun noi tuli noin nimet, niin ajattelin, että no ehkä mä voin saada, kun en ole ikinä ennen saanut, mutta et tuli kyllä aika yllätyksenä. Miltä se nyt tuntuu pitää vuoden naispelaajan pokaalia hyppysissä? On se tosi kiva juttu, kun on niin pitkään kuitenkin erässä puurtanut ja nyt toivon mukaan pääsen Tampereelle opiskelemaan, niin tämä olisi nyt tähän mennessä ainakin viimeinen kausi erässä, niin tämä on tosi hieno lopettaa tälleen. No tässä kohtaa haluan kiittää sinua loistavista vuodesta ja onnea opiskeluihin ja tuleviin peleihin. Kiitos. Tässä on juuri palkittu Lauri Kapanen vuoden miespelaajana. Mennään Lauri hieman tänne päin. Lauri, kauden miespelaaja. Onko tärkeintä tuo palkinnon voittaminen vai se, että nyt meni Tom Strömstenin ohi kauden miespelaajan palkintojen määrässä? Joo, no, kumpikohan se olisi. Ehkä se Tompan ohittaminen, vaikka ei tämän, ei tietenkään. Hienoa, että Tomppakin on voittanut pari kertaa. Mikä tekee hyvän salibändin pelaajan? Joo, no siihen on paljon erilaisia ominaisuuksia, mutta kyllä varmaan sitä tärkein on kuitenkin se, halu kehittyä ja se rakkausta lajikohtaa. Ilman niitä niin ei voi tulla hyväksi. Aina puhutaan siitä, että joukkueen menestys on tärkein ja sitten nämä henkilökohtaiset palkinnot on sivuseikka. Onko tämä ihan sivuseikka vai onko, miten sulle henkilökohtaisesti tämä merkitsee? No se onhan selkeä, että ne joukkueen palkinnot on paljon tärkeämpi. Kyllä se aina hienolta tuntuu tietenkin jotain tunnustusta saada siitä omasta duunista, mutta tosiaan ei tätä näiden takia tätä lajia tehdä, että kyllä tässä mestaruuksia halutaan voittaa. Ja se näyttää nyt erittäin hyvältä, sillä mulla on semmoinen kutina tuolla, että vähän huhuja liikkunut, että erä on ensi kaudella vahvempi kuin koskaan, onko näin? No se olisi tarkoitus, ja kyllä tässä niin kuin, mitä tuossa on vähän ollut tekemisissä nyt noiden äijien kanssa ja puhuttu tulevasta kaudesta, niin kyllä siinä on niin kuin viime kaudesta paljon hampaankolossa, että meni niin alakanttiin toi viime kausi. Varmaan niin kuin joukkueena ja monelta itseltänikin myös henkilökohtaisesti, niin kyllä tässä on niin kuin kova halu nostaa tasoa ja tehdä töitä entistä kovemmin, paljon enemmän töitä ja sitä kautta, niin kyllä mä uskon, että ensi kaudesta tulee hyvä. Niin tuossa tuntui siltä, kun katteli eräkaudessa paikalla olevaa liigamiehistöä, niin semmoinen palo silmissä ja jotkut puhuu tuossa jo, että otetaan nyt äkkiä nämä kaalavarusteet kentältä pois, päästään pelaamaan. Onko sulla sama kutina, että jopa se kausi alkaisi ja päästäisiin näyttämään? No joo, tietenkin kyllä sitä niin kuin odottaa sitä ensi kautta ja tietenkin pitää muistaa se, että on vasta toukokuun menossa ja kesä välissä, mutta se kesä on tosi tärkeä siinä, että siinä on se homma, milloin suurin työ tehdään. Totta kai työ jatkuu sitten kauden aikana, mutta kesällä ei ole niin kuin päiviä hukattavaksi. Kyllä siinä pitää niin kuin paljon tehdä hommia joukkueena ja ihan henkilökohtaisesti, että niin kuin ensi kaudella ollaan iskussa. No tähän loppuun vielä lämpimät onnittelut palkinnosta. Ja oli hieno homma, että palasit kotiin Sveitsistä ja heti näytit, että paluu kaudella olet iskussa. Toivotaan, että tämä sama meno jatkuu syksyllä. No, kiitos. Kiitti.